On aamu ja Pena venyttelee. Pena sanoo, voi väsyttää, en jaksaisi millään mennä töihin. Samassa hälytyspilli soi. Pil, pil. Pena näkee ikkunasta, että koulu palaa. Pena huristelee palopaikalleen jääkaappiautollaan. Pena ottaa jääkaappiautosta bensakanisterin ja alkaa sammuttamaan tulta. Hurraa, lapset huutavat. Mutta voi ei, palo ei sammunutkaan, vaan roihahti enemmän liekkeihin. Sitten koulu räjähtää ja oppilaat juhlivat, kun ei tarvitse mennä kouluun. Jee! Pino pelastaa Hesen. Hesburger on ilmiliekeissä ja ihmiset ovat kauhuissa. Pena tulee paikalle pierun voimalla. Se lennättää häntä kovaa. Pena yrittää sammuttaa palon DC-kyltillään. Hän hakkaa sillä vimmatusti. Pena onnistui, huusivat kaikki yhteen hänen. Se onnistui, Pena huusi. Mitenköhän tuo kissa pääsee pois pilvestä, Pena kysyi. Ei hätää, pormestari sanoi. Onneksi olemme rakentaneet pilvenpiirtäjiä kaupunkiimme. Pelastit minut, sanoi pieni pullea poika, joka söi ranskalaisia. Kaikki juhlivat. Pena on pelastanut Hesburgerin. Hese tarjoaa juhlan kunniaksi ilmaiset Hesburger-ateriat ja ilmaiset santsaukset. Loppu. Tämä on Pena palomies. Tämä on kahvila, joka palaa. Pena tulee äkkiä paikalle pappatunturilla. Brum brum. Tulipalo sammutetaan kastelukannulla. Kyllä tää hyvin menee. Lopuksi juhlimme raketeella. Piu, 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 piu. Se loppuu. Risukasa palaa. Siili asuu risukasassa. Tyttö tulee mönkijällä metsään ja hänen bensatankistasta tippuu tippa bensaa ja risukasa syttyy palamaan. Pena tulee tytön hinauksessa ja huomaa risukasan palavan. Pena muistaa, että hänellä on vettä. Pena alkaa sammuttaa siilin risukasaa. Ja Penan nurotyön jälkeen mennään juhlimaan Leaf Areenalle mehukatti lasten maailman.